Jes, eli tervetuloa Holla-haastattelun pariin. Meillä on tässä uunituore Double Champ, 91 kilo siis potkunyrkkeilijä Kasper Kaasinen ja viime vuonna tosiaan 86. 24-vuotias äijä Espoosta treenaa tällä salilla Espoo Thai Boxing Club. Mikä sai mut aloittaa kamppailulajit? No varmaan se, että mä tykkään tapella yksinkertaisesti. Mä olin nuorempaan vähän villikaveri, tuli juhlittua paljon, tuli hengailtua ulkona vähän väärissä porukoissa. Sitten ne illat yleensä päättyi siihen, että mä joudun tappelemaan. Ja sitten mä älysin siinä, että tää on kivaa. Mutta ei se tietenkään se ole järkevää. Kadulla tappeleminen se on tosi tyhmää. Mutta sitten kun mä olin hetken sitä tehnyt, mä älysin, että siinä ei ole mitään järkeä. Sitten mä olin silleen, että ei hitto, mä aloitan tekemään tätä niin kuin laillisesti. Sitten mä menin kamppailusalille. Heti ekainen treenien jälkeen mä jäin ihan koukkuun siihen. No mä en tiedä, mulla oli siis viime vuonna, mun leikattiin mun kyynärpää. Mä olin puoli vuotta pois kuvioista. Niin se oli ehkä vaikein paikka mulle, kun ei pystynyt treenaamaan. Sitten siinä sen puolen vuoden aikana, kun mä en pystynyt treenaamaan kunnolla, niin sitten tuli taas tehtyä vähän tyhmiä juttuja, tuli juhlittua vähän ja ei tullut oikein tehtyä mitään järkevää, kun ei ollut mitään järkevää tekemistä, niin sitten teki kaikkea tyhmiä juttuja. Moni varmaan tietää, että mä harrastin skuuttausta nuorena. Ja se on sellainen laji, että siinä rikkoo paikat. Niin mä silloin joskus 12-vuotiaana ekaa kertaa rikoin tän. Ja sitten mulla taisi olla 13-vuotiaana ekaa kertaa leikkaus. Sitten se leikkaus, se meni ihan hyvin, mä sain käden kuntoon, mutta sitten kun mä skuuttasin vähän lisää, niin siinä se meni koko ajan huonommaksi ja huonommaksi. Sitten kun mä aloitin kamppailulajit, niin siinä se rasittui koko ajan enemmän ja enemmän. Mutta se ei silloin haitannut mua, mä pystyin treenaamaan ihan kunnolla, mutta sitten viime vuonna tämä meni siihen pisteeseen, että mä en pystynyt enää treenaamaan. Tuplabäkkäri on siistein temppu, kyllä. Siitä mä oon ylpeä vielä. Superpark Espoo, siitä mä oon vieläkin ylpeä. Toi on kova juttu, tuplabäkkäri. Kelaan mä oon vetänyt tuplabäkkäri skuutilla. Sä oot nyt kumminkin potkunyrkkeilys otellut. Sulla on Suomen mestaruus hallus. Sä thai-boxingiin ja sit sulla on nämä ice cageit. Mikä on sun tavoite tai mihin sä vähän tähtäät? Mikä olisi semmonen, että sä tiedät, että okei, nyt sä voisit, että sä oot kamppailijan menestynyt? No tietenkin silleen, että pystyisi kamppailuun elättää itsensä. Niin. Ja sitten tietenkin kaikki sponsorit ja tollaset. Jos te haluatte sponssaa mua, laittakaa viestiä. No joo, mutta siis suurimmat tavoitteet tällä hetkellä on vaan mennä niin pitkälle kuin pääsee. Ei ole mitään tiettyä tavoitetta, mutta mennä vaan niin pitkälle kuin pääsee. Joo, kyllä, just näin. Treenaa kovaa, ottelee paljon ja katsoo mihin tie vie. Me lähdetään liikkeelle siitä, miten mä aloitin päihteet. Nuorempana, kyllä kaikki tietää nuorempaan, se on kivaa juhlia. Juhliminen oli vaan kivaa, se tuntui silleen, että tää on mun juttu, hipi, juhlitaan. Mutta sitten se ei ollut silloin nuorempaan niin paha juttu. Mä kävin silloin tällöin jossain viikonloppuisin dokaamassa tällä. Ei ollut oikein mitään muita päihteitä. Mutta sitten mun faija kuoli 2020. Joo, 2020. Niin silloin mä olin ihan rikki. Oikeesti rikki. Ja sitten tuli vedettyä ihan vittu laidasta laitaa kamaa. Mutta sitten kun mä olin hetken sitä tehnyt, niin mä älysin, että eihän tossa ole mitään järkeä. Se vaan vei koko ajan huonompaa ja huonompaa suuntaan. Ja sit mä aloin kamppailemaan vähän enemmän tosissaan. Ja sit mä olin silleen, että mun pitää valita joko päihteet tai kamppailu. Mä valitsin kamppailu. Koska nuo päihteet, ne on niin turhaa. Ne tuhoaa elämää, jos siihen tielle lähtee. Mun faijalhan siis oli alkoholiongelma. Niin silloin oli sellaisia ajanjaksoja, että se veti ne oli monen viikon putkia. Faijasta ei kuulunut mitään. Sitten mä käytiin silloin tällä katsoa, että onko faija hengissä. Sitten yksi päivä mun mutsi meni sinne. Mutsi meni katsoa, että onko faija hengissä. Ja se oli just se päivä, kun se pahin tapahtui, eli faija kuoli. Sitten mutsi tuli himaa, kertoi sen mulle. Niin, no. Se ei...
No noita on tosi paljon, mutta siis... No joo, kerrotaan tää yksi. Me oltiin yksi ilta kavereitten kanssa. Mä muistan missä me oltiin. Se oli niinku Tähtäri. Onko se Tähtärimesta? Ei, mä en ole ihan 100 varma. Se oli Kaivarin lähellä kumminkin. Okay. Siellä oli paljon nuorisoa dokaamassa. Mentiin sinne. Sitten yhdessä vaiheessa vaan 2 äijää tulee mun luo. Ne alkaa siinä haastaa munkaan riitaa. Mä huomaan, että toinen alkaa käymään niin kuin kävelee mua päin. On tyyliin lyömässä mua. Sitten ennen kuin se ehtii lyömään mua, niin mä lyön sitä. Sitten se äijä tipahtaa siihen maahan. Sitten me ollaan kavereiden kanssa silleen, okei, nyt lähdetään menee. Sitten menee joku ehkä 10 minuuttia, niin sitten kaikki sen kaverit tulee. Niitä oli varmaan 50 äijää, ne tulee siihen, että nyt sä tappelet tän äijän kanssa. Sitten siihen kasataan semmoinen kunnon rinki. Sitten mä tappelin sen kanssa, mä hakkasin senkin. Ja sitten sen jälkeen vielä pari äijää tulee mun luo. Se oli varmaan kuin 2-metrinen lihaskimppu, se antaa mulle yhden tykin naamaa. Sitten siinä vaiheessa mä olin silleen, että okei, nyt riitti, mä lähdin vaan menee siitä. Toi oli ehkä hauskin. Mutta noita on paljon muitakin. Ja teille kaikille nuorille, teille jotka leikitte tuolla kaduilla tai kovia äijiä, luulette, että olette jotain roadmaneja. Niin tulkaa kamppailusalille oikeasti, lopettakaa. Mä oon puhunut mun TikTokissa paljon tästä, mutta oikeasti lopettakaa tuo pelleily. Te ette ole kovia jätkiä. Te ette oikeasti ole kovia jätkiä. Tulkaa kamppailusalille, niin te näette, ootteko te kovia jätkiä vai ette. Mutta te ette ootte tuolla kadulla, puukotatte toisianne, ammutte toisianne, hakkaatte porukalla pienempiä, ryöstätte jengiä. Niin toi on niin paskahousu meininkiä kuin voi vaan olla. Tehkää jotain järkevää. Menkää kamppailemaan, menkää töihin, opiskelkaa. Tehkää fiksuja juttuja, ei noita tyhmiä juttuja. Koska mä oon tehnyt tyhmiä juttuja, niin mä tiedän, että niissä ei ole mitään järkeä. Joo, niistä kärsitään. Yes. Ei mitään, se on ihan selkeä juttu. Me lähdetään sitten katsoa, että kuinka kovia ei tässä ollaan, niin otetaan pikku mylly tossa Kaasisen kanssa. Yes, 10 sekkaa. Hyvän näköistä.